Yhden Jenkkitutkimuksen mukaan ää, siinä haastateltiin semmoinen puolitoista ihmistä, niin tota, Pella de Paulo taisi olla tutkimuksen tekijä. Niin todettiin, että jokainen meistä valehtelee kaksi isoa valhetta päivässä ja sitten siihen valkoiset valhet päälle. Mutta jos Jenkkitutkimus, että miten me nyt sitten sosiaalisesti käyttäytetään samalla tavalla kuin he. Niin voisiko suomalaiset tuossa suhteessa olla jotenkin rehellisempiä tai Puhe kulttuuri on varmaan erilainen, mutta rehellisyys on suomalaisessa arvoissa korkealla. Kaikissa arvotutkimuksissa näkyy, että suomalaisessa arvoissa on rehellisyyttä, mutta siitä voi tietysti olla monta, monta mieltä, että ollaanko me yhtään sen rehellisempi kansa kuin kukaan muukaan. Niin, korruptio täällä ainakin on tutkimusten mukaan ilmeisesti aika matala, jos vertaa muualla maailmaa. Joo, sitähän, sitähän niin käytetään paljon esimerkkinä, mutta sitten taas niin rakenteellisesta korruptiosta, meillä puhutaan paljon, mitä ei taas välttämättä Eikä niin, paljasta. Hyvä, hyvä veli niin. Jep. Mutta tosiaan tänään siis aiheena valehtelu ja kehon kieli. Tervetuloa puheen podcastiin ja vieraana meillä on entinen poliisi ja kehon kielen asiantuntija Sami Sallinen. Tervetuloa. Kiitoksia. Viime jakson julkaisusta jo kauhean pitkään aikaa. Siinä puhuttiin pelosta ja rohkeudesta. Tänään tosiaan aiheena sitten valehtelu valehtelua kehonkieli, mikä myös aika oleellisesti liittyy tähän sun entiseen työn kuvaan poliisina, niin haluatko sä lyhyen tämmöisen introduttaa vielä, että mitä, mitä teit poliisina? Äh, joo, mä olin 15 vuotta olin poliisissa äh, suurin osa siitä ajasta rikostutkinnasta vuoden verran, taisi järjestyspoliisissa, ja äh, puolet tuosta ajasta niin tota, olin Helsingin huumerikosyksikössä, sitä ei tarvitse kauheasti erikseen mainosta kaikki tietää, mistä yksikössä on kysymys, mutta aivan loistava paikka oppia jotakin ihmismielestä, kun kaikki asiakkaat on ammatti- ja taparikollisia. Sitten vähän aikaa myöskin niin murharyhmässä, eli väkivaltarikosyksikössä, suojelupoliisissa ja sitten tein kansainvälisiä peitetoimintaa, eli Andokävä tehtäviä. Ja tota, sanaton viesti, tuli, mä itse asiassa kiinnostuin sanattomasta viestinnästä poliisikoulussa jo siihen aikaan, 80 lopussa, niin, että ei 80-luvun lopussa niitä, ei sitä opetettu poliisikoulussa yhtään mitään, mutta yksi meidän kouluttajista mainitsi aiheesta. Mä innostuin aiheesta, polkasin Tampereen keskuskirjastoon ja löysin yhden aiheesta löytyvän kertoma kirjan siellä, Desmond Morrisin kirja. Ja lukasin sen parin kertaa ja sitten koukutuin aiheeseen. Muistaako vielä, minkä niminen kirja? Ää, en muista enää, mikä niistä oli, mutta tota, oli joku klassikko varmasti siellä. Se oli tota, se oli, se oli, itse asiassa aika silmiä avaava juttu, kun tajusin, että okei, okay, tämähän on poliisityössä, että tämähän on kova, kova, juttu ja kova taito, kun ymmärtää jotakin siitä. Ja sitten teoriat muuttuu, muuttu, se, niin käytännön tekemiseksi ja taidoksi sitten. itse asiassa huumetoimissa. Siellä kuulustellaan paljon ja se kuulusteluhan on, sehän on kommunikointia ja mitä enemmän kommunikaatio liittyy tunteita niin, tai suuria tunteita niin, tai intressiristiriitoja, niin sitä enemmän me käytetään sanatunut viestintää. Ja sitä enemmän myöskin tulkitaan toisen sanatunut viestintää. Tuossa ennen, ennen kuin laitettiin kamerat päälle, niin sanoit, että et sä periaatteessa valehtelit töissä. Niin äh, jos tätä vielä vähän avaa vähän olen, olen ammatikseni valehdellut. <laughs> Eli silloin kun mä teen peitettävän tehtäviin, niin äh, sehän oli vale, valehtelua väitin olevan eri henkilö, kuka olen. Eli, ja tota, kaikkihan perustuu niin kuin Totta kai siinä on paljon niin tottakin, mutta valhe oli se pohja, millä niin rakennettiin. Ja, ja tota, kyllä mä olin valehtelun tutustunut aikaisemmin kuin kuulustelussa. Kaikki että ammattia valehtelee, ammatti- ja taparikolliset valehtelee poliisi. Se on heidän tehtävänsä kuulustelussa. Nyt oli, oli aiheeseen perehtynyt ja miettinyt, että miten, miten me valehdellaan ja miten, valhe, miten paljastuu valheihin ja miten, miten valheet rakennetaan, ja tai valheet ja valemuistot, miten ne rakentuu. sitä hyödynsin sitten peitetoiminnassa. Niin tuossa periaatteessa sä oot, sä oot, ollut niin sanotusti, jos ei pöydän, kuulustelupöydän molemmin puolin, mutta, kuitenkin niin kuin mitä valehteluun niin. tulee, niin sä oot ollut periaatteessa siinä molemmilla puolella. Että sekä sitten analysoimassa tai yrittämässä bongata muiden valheita ja sitten taas peitä toiminnassa sitten kertomassa niitä itse. Juurikin näin. Ja, ja siis kun, kun, ajattelin niin niin mehän, mehän, opitaan, opitaan valehtelee jo ei ole pienenä. Kaksivuotias lapsi, kun se kognitiiviset taidot rupeaa kehittyä sillä tavalla, että se ymmärtää toisten tunteissa tai tunne, tunneilmaisusta, niin siis, eihän vauva aina itke silloin, kun silloin on hätä. Tai ei se huuda silloin, kun sillä on hätää, vaan se oppii, että kun se feikkaa tunteensa, niin se saa huomiota aikaiseksi. Se saa vanhempansa hyppimään pillinsä mukaan ja siitä, mistä ruvetaan kehittämään sitä, että huomataan, että, että saankin elämässä jotakin sellaista, mitä mä en muuten kun mä en kerro aina totuutta. Mm, joo. Tämä jakson otsikossa on kaksi sanaa, kehon kieli ja valehtelu, niin voisi, voisi määritellä oikeastaan, että mistä. Mistä näissä on kysymys? Musta tuntuu, että aika niinku intuitiivisesti ehkä ihmisen osaa sanoa, että mitä, mitä valehtelu on ja mitä kehon kieleen liittyy, mutta jos ne kuitenkin nyt jalavaa vähän pidemmälle. Joo, aloitetaan vaikka kehon kielestä tai sanottomasta viestinnästä ylipäätään. Niin se on yksi tapa kommunikoida, se on meidän ensimmäinen tapa kommunikoida. Pienen lapsena, vauvana, me kaikki käytetään, kommunikoidaan pelkästään sanottomien viestinnän, tai sanottoman viestinnän avulla eikä puheen avulla. Ja sen, niin kuin evoluutiossa, niin sen niin kuin historiahan on, on huikean paljon pidempi kuin puheen. Ja, ja sen takia se on itse asiassa on aika merkittävä, merkittävä osa meidän kommunikaatiota. Sanotaan että se kaikki, mikä on puheen ja sanojen, sanojen tai niin kuin sanojen ja lauseiden ulkopuolella. Se miten me pukeudutaan, se miten me liikutaan, minkälaisia ilmeitä, eleitä meillä on, minkälaisia tatuointeja tai koristeita me käytetään, minkälaista etäisyyttä me otetaan toisiin ihmisiin, minkälaisia äänenpainoja, äänensavuja me käytetään. Ja, kun, ja niissä on, niissä on niin valtava, valtava määrä semmoista informaatiota, mikä tosi helposti jää huomaamatta. Nyt jos otetaan taas niin pieni lapsi huomioon, että pieni lapsi, mikä ei osaa puhua, eli kun on taaperoikäinen, koska hänen, hänen, ainoa kielensä on sanaton viestintä, niin hän myöskin tulkitsee toisen sanatonta viestintää tosi herkästi, ottaa pienistä niin vivahteista, mutta sitten jossakin vaiheessa aikuistutaan ja kasvetaan, niin me ruvetaan menettää, menettää, se taito. Toiset on herkempiä aiheille, toiset sitten vähemmän herkkiä aiheille, mutta se on tärkeä osa meidän kommunikaatiota. Yleis, yleisin niin kun, öö, yleisin väittämä, mikä sanattomassa viestinnässä kuulee, väärä väittämä on se, että olet itsekin varmaan kuullut, että sanaton, sanaton, viestintä on yli 90 prosenttia meidän kommunikaatiosta. Joo, kyllä sitä on tullut monessa vastaan. Joo, eikä. Ja sitten kun miettii, että se on ihan niin maalaisjärjelläkin, se on ihan niin väite, mutta se nyt vaan niin pidetään niin faktana, yleisenä faktana. Silloin itse asiassa historiallinen pohja sillä väittämällä. Sanotaan, Jenkeissä, missä on paljon sanaton viestintä tutkittu, niin 60-luvulla turkilais syntyneen tohtori Merhapian teki pari kenttätutkimusta, hyvin kevyyttä sellaista, eli pelasin kuin ääntä ja kuvaa. Ja totesi sitten muutama mutka suoristaan, että sanattoman viestinnän osuus on 93 prosenttia, tasan 93, ei 92, eikä 94, vaan 93 prosenttia ja puheen 7 prosenttia niin se, se, on ammuttu kymmeniä kertoja alas se tutkimus, mutta aina vaan väitän. on loistava, loistava argumentti sanattoman viestinnän valmennukselle, mutta se ei vaan pidä paikkaansa. Voiko sanoa, tai onko tuommoinen prosentuaalisen osuuden, tai onko, onko millään tavalla mielekästä sanoa, että, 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 kuinka monta prosenttia sitten sanaton viestintä olisi kommunikaatiosta? Että onko tämmöinen prosentuaalinen vertaus ylipäänsä mielekäs? No, aina, aina välillä hämmästelen sitä, että joku sanoo, että se on kaksi kolmasosaa tai se on 60 prosenttia tai 70 prosenttia. Me, tiedetään se lukuisista tutkimuksista, että mitä enemmän vuorovaikutukseen liittyy tunteita, mitä enemmän siihen liittyy intressiristiriitoja tai suuria intressejä, mistä enemmän me täysin automaattisesti käytetään sanatonta viestintää, ja tulkitaan toisen sanatonta viestintää. Mutta sitten meillä on, ajatellaan vaikka, me, me tässä tota, äh, puhutaan vaikka jostakin teknisestä yksityiskohdasta, että et miten pistetään mikrofoni tässä. meillä on samaa mieltä siitä, miten se mikrofoni asetetaan. meillä on samaa mieltä että keinoista ja tavoista. Meidän sanattoman viestinnän osuus on todella minimaalinen, koska siinä ei ole mitään tunneilmaisua. Sanaton viestintä on osa, niin osittain. Mutta sitten meillä me ollaan eri mieltä, niin meidän sanattoman viestinnän osuus räjähtääkin. Ja, ja, ja tämä on niin kuin hyvä ymmärtää, että miten... miten ää, se on täysin tilannesidonnainen. Välillä me käytetään sanatonta viestintää, korvataan joskus kokonaan meidän puhe sanattoman viestinnällä, ja joskus sen osuus on hyvinkin pieni. Se, se, mä, sanaton on, se on hyvin pitkällä puheen painottamista. Niin kuin mä, minäkin nyt, että mä liikutan kättäni puheen tahdista ja liikutan kulmakarvoja. Niin, se on osittain kulttuurisidonnaista, se on osittain opittua, poika kävelee niin kuin isänsä, tytär puhuu niin kuin äitinsä, mutta se on, se on hyvin pitkälle alitajuista. Ja sen, sen alitajuisuuden ää, takia se on niin luotettavaa, koska me, me reagoidaan sanattomasti paljon, no, paljon nopeammin kuin puhella. Lauri Nummenmaa. Ää, aivotutkija, nyt en muista, mikäköhän kirja se oli, niin totesit, tuota, että sekunnin viides osassa mä reagoin sun, sun sanattoman viestinä signaaleihin. Sekunnin viides osassa. Ja sitten mä lähden rakentamaan omaa vastennetta sille. Ja tietoisuus puheessa tulee jossakin puolen sekunnin tai sekunnin vaiheessa. Ja tähän perustaa muun mm. muassa taikurit tai mentalistit temppuunsa, että oliko se tämä kortti, tämä kortti, ah, tämä kortti se oli, koska, koska he tarkkailee sitä, että miten toinen, minkälaisia signaaleja toinen lähettää. Joo, niin toinen niissä hauska, hauska, vertaus, että voi tällaiset että taikurit myös valehtelee työkseen. Niin totta. Ja sitten kans, kans, itse asiassa, että jos miettii, miettii sillä tavalla, että, okei, et siinä, tai voisin kuvitella, että siinä toiminta tehtävässä tai niissä tehtävissä, niin piti myös aika, tai siinä piti olla tarkkana, sen suhteen, että, että kuinka hyvin sitten se oma peitettarina tarina uppoa niihin muihin ihmisiin, niin voi sanoa, että, että samalla tavalla taikuritkin sitten just, niin kuin nostit esille, niin tarkkailee sitä omaa yleisöä. Varsinkin, jos tekee tämmöistä, niin kuin, mikä on close-up magic suomeksi, tämmöistä lähi, lähi missä nyt niin kuin, ihmiset on ihan siinä vieressä, niin tota, et siinä on hyvin keskeistä katsoa sitten näitä tota, tai sitä omaa silmiin ja seurata sitten, että missä sen oman yleisön huomio menee, jotta sitten voi tehdä, tehdä ne asiat, joiden, että, joita ei haluaisi, että yleisö näkee. Joo, niinpä. Joo, ja, ja moni puhujahan tekee samaa kanssa seuraa, seuraa, tota, ää, seuraa se, miten puhe uppuu tai onko menossa oikeaan suuntaan. Mutta si siinä, tullaan taas sanattoman viestinnän tulkintaan. Mä tiedän monta puhujakollegaa, tai olen kuullut monen puhujakollegaan olevan kauhuissaan vaikka sitä, että yleisö on kädet ristissä. Me tiedetään, että meillä on opetettu, että kädet ristissä rinnan edessä nyt on kielteisyyden merkki tai torjumisen merkki. No, voisi olla sitäkin, mutta kun tulkinnassa täytyy huomioida, aina huomioida kaksi asiaa. Olosuhteet ja tottumukset. Kun sulla on penkki, missä sä et saa käsiä minnekään, niin tämä on aika hyvä paikka pitää. Esimerkiksi keskikäisellä miehellä rupeaa vatsa kasvamaan, niin tämä on ihan loistava paikka pitää käsiä. Se on tarvitse käyttää lihasvoimaa ollenkaan tässä. Tai huoneessa on kylmä, niin sä pidät käsiä sillä tavalla. Tai huoneessa on kirkas valon silmiä, mikä saattaa olla muuta, vaikka miettimisen merkki. Olosuhteet vaikuttaa aina siihen. Ja tottumukset, se minkälaisia manereita meillä on, tai mitä me ollaan opittu pienenä niin kuin sanoin tuossa, että katso miten lapsi matkii, matki aikuistaan. Sitten opita opitaan erilaisia tapoja pitää käsiä tai liikkua tietyllä tavalla. Voiko sanoa, että sanaton viestintää on kaikki informaatio, mitä, mitä, sitten välittää muille ihmisille, joka ei ole suoraa puhetta tai joka ei liity siihen, siihen kielelliseen ilmaisuun, koska just, just se, että voi puheeseenkin kuuluu intonaatio ja, ja siis silleen, niin kuin, että puheen avulla periaatteessa. Niin, tota, onko puheen intonaatio, niin onko se sanaton viestintää vai ei? On, Joo. Lauseet ja sanat on. Ei, ei kuulu sanattoman viestintään, mutta se, mitä, mitä me kommunikoidaan, mikä on äänen tai millaisia äänen me käytetään. Hiljaisuus on sanatonta viestintää. Eli periaatteessa kaikki, kaikki muu paitsi se, mitä varsinaisesti sanotaan. Juuri näin. Joo. Ähm, no entä sitten valehtelu? Niin, se onkin mielenkiintoinen. Tota, ää, kaikki me valehdellaan, niin tuossa alkuun tokastiin, että kaikki me valehdellaan, että isoja valheita tai valkoisia valheita ja vähän siis elettäisiin aika julmassa maailmassa, että jos emme käyttäisi valkoisia valheita. Jos me työkaveri kysyy, esittelee uuden hienon ideansa ja, ja kysyy, mitä mieltä mä olen. Jos sanon, että ihan paska, ne jos sen Ja mitä me tehdään? Sanon, että on tosi mielenkiintoinen, nyökkäällä hymyllä. Valkoisia valheita koko aika. Ja, psykologit Paul Ekman, mikä Tutkinut paljon sanaton viestintää, mutta tutkinut myöskin erittäin paljon valehtelua. Listas, listas tota, asioita, että minkä takia me valehdellaan. Valehdellaan, tyypillisimmät syyt on se, että me halutaan suojella itseämme. Me halutaan päästä ikävästä sosiaalista kohtamista pois. Me halutaan suojella muita ihmisiä rangaistukselta tai muuta muusta syystä. Me halutaan itsellemme jotakin, halutaan käyttää valtaa. Siinä on pari muutakin syytä taitaa olla siinä listassa, mutta tuossa nyt tyypillisimmät. Voiko valheen ja valkoisen valheen välisen rajan jotenkin sanoa selvästi? Että voiko, voiko ajatella, että valkoiset valheet olisi joku nyt toinen kategoria valheisiin nähden, vai onko silleen, että se loppupeleissä kuitenkin on sitten vähän veteenpiedetty viiva? No valetteluhan on sit, äh, valehteluhan tietoinen päätös, et, et mä voin tehdä päätöksen, puhua epätotuutta tai sitten mä voin tehdä päätöksen puhua totta. Mutta kyllä, se varmaan, kyllä varmaan se motiivi on siinä se olennainen asia, että onko mun tarkoitus hyötyä itse jotakin siitä, välttää rangaistus, saada itselleni jotakin, vai onko mun tarkoitus se, että, että mä haluan, että mä en loukkaa toista ihmistä tai mä haluan miellyttää toista ihmistä. Niin kyllä se siinä on, on niin kun ero, Siinä, mutta ennen kaikkea niin meillä on sen niin motiivia lähtökohdan takia. Onko se, se itsekkäistä syystä vai sitten jaloista syystä? Puoliso kysyy, mitä pidän hänen uudesta mekostaan ihana. Mm. <laughs> niin, aivan. Sam Harris on tota, kirjoittanut yhden kirjan valehtelusta, joka, joka vielä odottaa myös oma, omassa kirjahyllyssä. En ole lukenut, mutta jos oikein muistan, niin mielestäni tämä. Härisin se perusajatus on se, että, valkoiset valheetkaan ei olisi hyviä. olisi, ideaalitilanne olisi se, että puhuisi aina vaan totta. mitä, ajattelet tästä, tämän tyyppisestä filosofiasta? no kyllä hienolta se kuulostaa, mutta kyllä meillä on itse olen taipuvainen siihen, että silloin kun valkoisella valheella – Kuulostaa tänne pahalta, kun me, mehän ollaan sitä mieltä, että kaikki ollaan samaa mieltä siitä, että valehtelu on huono asia. Mutta jos valkoisella valhe, valheella pystytään tekemään hyvää, niin tätä, en mä tiedä, miten tuomittavaa se sitten on. ylipäätään nyt moraalikäsitys on mielenkiintoinen. mehän vedetään kuitenkin se moraalinen, moraalinen hyväksyttävä teko siihen, missä se oma yläraja on. Just siihen kohtaan kaikki, mikä ylittää oman moraalisen raja, niin sitten pidetään tuomittavana sitten, Mutta... Niin, py pyhittääkö tarkoituskeinot? Mm. Toi moraalinen ulottuvuus on myös semmonen ihan, ihan, jännä, että jos, jos ajattelee vaikka semmoista tilannetta, jossa sitten sanotaan joku murhanhimoinen tyyppi tulisi kotiovelle ja silleen niin kuin kysyisi, että, oikein, että miss, missä on nämä henkilöt, mm. niin semmoisessa tilanteessa todennäköisesti olisi, tai suurin osa ihmisistä ajattelisi, että se on ihan oikein, että että voi valehdella. Musta tästä just hiljattain tuli, tuli, jonkun, tai voi olla, että ehkä jopa parin eri tutun kanssa puhuttu, tai käytyy tätä, tätä esimerkkiä niin läpi. Että et sinänsä semmoinen, semmonen tota, no nyt tekoäly on hiljattain ollut, ollut sillä niin kuin otsikoissa ja uutisissa. Että jos kuvitellaan semmoinen tota, kotirobotti, joka puhuisi aina totta, niin sehän, jos, jos se noudattaisi tuommoista ohjesääntöä kaikissa tilanteissa, niin silloinhan se olisi periaatteessa potentiaalinen uhka myös sitten sen, sen robotin omistajille. Totta. Se on, se on juurikin näin. Eli, eli sen takia semmoinen niin kuin... Sa- e e niin. ja niin, kyllä varmaan jos rupeaa niin hyvä esimerkki tuo murhaaja ovella, niin jos rupeaa niin miettimään taaksepäin, niin kyllä varmaan jokainen löytää aika montakin sellaista esimerkkiä omasta käyttäytymistään, että tähän oli pakko puhua epätotuutta, vaikka suojellakseen jotakin henkilöä. Jep. Tai ainakin kokee että on pakko. Niin. Voihan olla, että rikollisetkin just kokee, että nyt on pakko valehdella, jotta suojellaan sitten. Niin, joo, niin. No, tämä, on, tää on mielenkiintoinen kanssa, kun taas palataan moraaliin, koska sitten mehän ollaan hirveän näppäriä selittämään itsellemme, ennen kaikkea itsellemme, että miksi mun piti valehdella. Tämähän on moraalinen oikeutusta tai jopa suorastaan velvollisuus tehdä tällä tavalla, että mä nyt valehtelen. Ja, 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 ja henkilö, mikä valehtelee paljon, niin hän pystyy myöskin selittämään aika hyvin sen itselleen, että, ja, että miten se ei aiheuttanut muille pahaa. Siis puhutaan sellaista valehtelusta, mikä, mikä aiheuttaa pahaa. Koska mehän tiedetään, että valehtelu on väärin. Ja kun me valehdellaan, mä tiedän tekeväni väärin mitä enemmän mä valehtelen, sitä vähemmän mä sitä mietin, mutta ajattelen vaan kokematon valehtelija tai ihminen, mikä ei valehtele paljon, niin hän tietää tekemänsä väärin ja sen, takia se on, sen takia, myöskin kokemattomien valehtelijoiden valheet saattaa näkyä aika helposti. Ei välttämättä, mutta saattaa. Yksi, juttu mun mielestä kans, mikä, mitä tota, valehteluun, en ole ihan varma, että onko sillään, että, että Harris on myös sanonut tätä, me missä kaikkea ollut? Olisikohan Jordan Petersonkin mahdollisesti ottanut tänne esille, mutta periaatteessa voi sanoa, että tämä nyt on aika, lailla semmoinen ehkä, ehkä sit itsestäänselvyys myös. Mutta jos puhuu aina totta, eikä valehtele, pois nyt lukien ehkä nämä tilanteet, missä nyt niin sitten on joku, joku kirveen kanssa siellä ovella, niin siinä periaatteessa pääsee pitkässä juoksussa helpommalla, koska silloin ei tarvi erikseen sit miettiä, että kenelle on sanonut mitäkin mistä asioista. Eli nyt, jos, jos niinku sitten valehtelisi, niin silloin täytyisi aina, aina niinku jotenkin miettiä sitä, että oke, et kenelle on sanonut mitäkin ja, ja mikä tarina on missäkin. Mutta jos sitten niinku on vaan yksi tarina, tarina tai siis niinku, jos, jos vaan kertoo sitä, mitä ne asiat on, niin sitten sit niinku se on periaatteessa... Niin, en tiedä, että se on kognitiivisesti vähemmän kuormittamaa. Joo, koska tuosta on kysymys. Valehtelu on rankkaa työtä. aika harva miettii valhetta sillä tavalla, että se on täysin vedenpitävä. Me voidaan rakentaa valemuistoja ja tuota, tietosta, tai tiedostamatta. mutta valehteleminen, sehän liittyy omiin intresseihin, niin harvemmin rakennetaan sillä tavalla, että on kestävä pohja. vaan me heitetään hätävalheita, nopeita valheita. Tai mä olen miettinyt, että mä valehtelen jonkun, jonkun, yksittäisen asian, mutta mä en ole miettinyt taas sitä kokonaisuutta. Et jos sä, ja, ja, ja siis kun mä päästän sen valheen suosta, niin mulla lähtee saman tien himmelipyöri päässä, että, okei, että toivottavasti se ei kysy tota, koska mä tajun samalla, että okei, mun valheessa saattaa olla aukkoja. Ja mitä enemmän mä valehtelen, niin sitä enemmän mä unohdan myöskin sitä, mitä, mitä mä oon juuri hätäpäissäni niin sanonut kuulusteluissa. Silloin aikanaan näki sen, että se henkilöt, mitkä teki hätävalheita, niin yllättävän nopeasti unohtaa, mitä ne on vähän aikaa taaksepäin sanonut. Minkä takia? Sen takia, kun sä heität valheen, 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 uuden valheen päälle, niin joudut koko ajan keskittymään siihen uuteen valheeseen. Ja se vie kaiken sun fokuksen. Miten noi tilanteet sitten et mit, miten tuommoisessa tilanteessa sitten, että jos, jos niin jossain kuulustelussa kävi, siellä, kävi kaikille ilmi, että, että okei, et nyt, nyt sitten se kuulusteltava on valehdellut, niin oliko siinä jotain sellaista keinoa, mitä sitten kuitenkin niin kun vielä lähettiin yhdessä tietyssä mielessä rakentamaan sitä luottamusta? Tulee siis mieleen tota, ähm, YouTube-kanava kuin Explore with us, ja siellä on tosi paljon tämmöisiä niin kun, niin siis on videoita poliisikuulusteluista, missä on sitten just murhaajia tai tappajia. Ja tota, siinä semmoinen yksi toistuva kaava jotenkin tuntuu olevan, tai niin mielestäni on ollut silleen, niin useammassakin niissä, niissä, haastattelussa, että, että sitten niin se poliisi on jotenkin sanonut, että okei, okay, nyt, että mä ymmärrän, ymmärrän nyt tämän tilanteen ja et, että, miksi sä oot aikaisemmin käyttäytynyt tällä tavalla, mutta nyt, nyt niin kuin, nyt sitten, jos katsotaan tästä eteenpäin, että, että jollain tavalla sanotetaan se, että miksi, miksi, se poliisi sitten ymmärtää, että mistä nämä valheet on tullut, mutta nyt jos, jos nyt vähän tarkasteltaisiin tätä niin puhtaalta pöydältä. Mutta mit, miten sä kommentoisit tuota? Nota, jokainen meistä tilanteessa riippumatta haluaa tulla kuulluksi ja ymmärretyksi ja nähdyksi ja ennen kaikkea ymmärretyksi. Ja se, että, että, joku, vaikka, vaikka mä valehtelen niin joku osoittaa mulle sympatia tai empatia riippuu tilanteesta ja ymmärtää, että miksi mä olen valehdellut, niin sehän helpottaa mun, sehän helpottaa mun tunnustamista. Sen sijaan, että jos, mä, jos tulee päin näköä, että okei sä valehtelit, niin se aiheuttaa vaan defenssi. Mä yritän vaan silloin kaivaa tuomaan poteroa ja pitää siitä kiinni. Kyllä kuulusteluista, riippuu totta kai kuulustelut. On kuulustelut, missä poliisilla on vaikka tutkivalla viran, mä niin vahva näyttö, että sen, sen ei tarvitse kaivaa sitä tunnustusta esille sieltä. Mutta sitten tota, on kuulustellut taas, missä halutaan rakentaa se vuorovaikutus sillä tavalla, että toinen kertoo enemmän ja enemmän ne tunnustaa. Eli se luottamus täytyy säilyä silloin. Ja tota, semmoinen vastakkaan asettelu nyt on, se yleensä tappaa kaiken keskustelun. Ja, ja poliisikuulustelussa, että jos toinen lopettaa puhumisen, niin se ei, poliisi ei saa silloin mitään informaatiota. Puhuva, puhuva asiakas on paras asiakas. Ja, ja, sen takia tämä, viittasi, ymmärtäminen ja ymmärtäminen ja hyväksyminen on tota, varmastikin tehokkain tapa. Mä en, mä en, tunnustaisi rikosta henkilölle, mikä huutaisi mulle. Ja jos mä tunnustaisin rikoksen, mä tunnustaisin miellyttävälle ihmiselle, mikä yrittää ymmärtää minua. Ei välttämättä hyväksy, mitä mä oon tehnyt, mutta yrittää ymmärtää. Sanoisitko että toi pätee myös ihan tai että on jossain määrin semmonen hyvä ohjenuora ihan kaikkiin vuorovaikutusti on. vuorovaikutustilanteisiin on. ja kaikkiin ihmissuhteisiin. On. Siis ihminen käyttäytyy ihan samalla tavalla, että ihan riippumatta, että onko se poliisikuulustelu, onko se parisuuden joku haastava tilanne tai lapsi tai kiukutteleva asiakas. Me käyttäydytään tiettyyn, tietyn kaavan mukaan. Ja se, mitä paremmin me ymmärretään se, että miten, että mitä polkuja ihminen ylipäätään käyttäytyy, ja mihin se on menossa, niin sen paremmin me pystytään kaikissa vuorovaikutustilanteissa rakentamaan luottamusta tai syventämään vuorovaikutusta tai ää, ole turvallisilla mieli eri mieltä asioista. varsinkin tässä ajassa, niin toivoisin, että, että pystyttäisiin ottaa niin vastakkaisikin näkemyksiä vähän paremmin vastaan. Millä tavalla sä katot poliitikkojen puheita? Minusta tuntuu silleen, että yksi, yksi et jos sanotaan, että peitä tehtävissä olevat poliisit ja, ja tota, taikurit valehtelee työkseen, niin sitten taas jotkut saattaa myös sanoa, että, että poliitikot valehtelee työkseen. Ähm, mut miten, jos sä katot sitä, että miten nyt jotkut poliitikot sitten antaa lausuntoja tietystä asioista, tai että jos on ollut joku tämmöinen kohu, niin huomaatko että meneekö sulla semmoinen niin tietynlainen moodi päälle, vai onko niin, että, että sulla se on ihan jatkuvasti periaatteessa koko ajan päällä, koska siihen, siihen on jotenkin niin kuin vuosi, vuosien saatossa vaan niin kuin tottunut niin paljon. No kyllä mä varmaan osittain, osittain on koko ajan päällä siltä, koska nyt pyrkii, pyrkii, näkemään kommunikaation kokonaisuutena, eikä pelkästään yksittäisiä asioita sieltä, mutta totta kai kun mieli ja silmät ja korvat väsyy, niin sitten tätä Saattaa jäädä paljon näkemättä, mutta vaan kyse siitä, että ymmärretään että ihminen ja vuorovaikutus ymmärretään sen kokonaisuutena, että me kommunikoidaan monella eri tavalla, ja minkälaisia äänenpainoja äänensävyä tai minkälaisia lauseita me käytetään. Ja se yksikään kone ja yksikään ihminen ei pysty tuota tunnistamaan valhetta sataprosenttisesti. Se on fakta. <täpäriin. <täpäriin <sen yhdessä. täpäriin> mutta on, on paljon sellaisia seikkoja, mitkä voi viitata valehteluun. Kun kysyt poliitikoista, en sano, että poliitikot valehtelevat. Mutta toi toi, toi olisi hyvin poliitikkomainen vastaus. Ei. On sellaisia, mikä tiedetään valehteluista esimerkiksi. Yksi tapa valehdella on itseen itsensä jostain asiasta tai henkilöstä. vaikka, minä oon. Mä oon, oon piessy ihmisen nyt äh, ihan veriseksi tuossa noin. Mä en sano, että mä olen piessyt sen ihan veriseksi, vaan mä sanoin, että okei, okay, mä saatoin vahingoittaa sitä jonkun verran. Eli pienennetään vahinkoa. Se, se, ja, nyt, ja nythän mä tunnustan jo. Mutta se on mulle, koska mä tiedän syvällä sisimmässä, nyt, että valehtelu on huono asia. Ja nyt kun mä, oon, mä valehtelen vain vähän, niin mähän... Ää, mä selitän niin alitajusti itselleni siinä samalla, että mä olen rehellinen. Samalla mä tietysti pienensi omaa vahinkoa, koska mä en tunnustanut kaikkea. Ja nyt kun mä annan pienen tunnustuksen, niin myöskään mun, mun sanaton ei, ei reagoi silloin niin voimakkaasti. Tai se ei voi olla niin voimakkaassa ristiriidassa mun totuuden kanssa. Ja no, okei, okay, mä me pienennetään vahinkoa, tai me etäännytetään itsemme jostakin ihmisistä. Ää, ei käytetä, ei käytetä tota vaikka nimiä, I did not have sexual relationship with that woman. Ää, en käytä henkilöstä hänen oikeansa, oikeana me vaan etäännytän. otan psykologista etäännyttämisestä. Tai sitten, tai sitten tota, itseni asiasta. Ää, kuinka monta kertaa kuuluu poliitikon sanovan, että, Minulla ei ole tietoa, että ää, itse en ole, ää, voi olla tietysti, että henkilö suojelee sitä, että et, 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 eihän tämä ymmärretä väärin, mutta tuota, puhuta valehtelusta, niin se on yksi tapa myöskin, myöskin etännyttää itsensä todellista tapahtumista. Nyt pehmentää sitä sanamista jollain tavalla. Mm. On mahdollista. Ei voi sulkea pois, että... Niin pitkälle kuin minä tiedän. Niin, aivan. Joo. Onko jotain sellaista tapaa, jolla sitten pystyisi erottamaan, että milloin on kysymys tämmöisestä valehteluun liittyvästä etäännyttämisestä ja missä tapauksessa siinä on vaan, on sit kysymys siitä, että et se henkilö, esimerk, es, henkilö esimerkiksi jotenkin pyrkii olemaan vaan mahdollisimman ä, autenttinen olospäin. Että jos, jos tavallaan kun miettii sellaista tilannetta, että et, et, ei vaan yksinkertaisesti muista ja sen takia ei halua sanoa, ulospäin semmoista asiaa, mikä kuulostaa jotenkin tosi varmalta. Joo. Tota, on, on se kyse sanattoma niin sanattoman viestinnän signaaleista, mikä niin saattaa osoittaa sitä, että henkilö ei puhu totta tai, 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 tai puhetta vastaan. Niin sanotaan nyt vaikka, että, että henkilö sanoo mulle, että ää, itse en ole nähnyt, että niin poliisikuulustelussa seuraava kysymys pitäisi olla, että ää, kuka sitten näki. Eli pointti on se, että kun me huomataan toisessa poikkeavaa käytöstä, niin se pitäisi olla hälytysmerkki siihen, että juuri tähän asiaan mun täytyy kiinnittää huomiota. Eikä niin, että me annetaan, annetaan jos puhutaan valehtelevasta ihmistä, että annetaan valehtelevan ihmisen päästä sitä pälkähästä, vaikka me tiedetään vaikka, että me me saatetaan kiihdyttää nopeutta silloin, kun mä valehtelen. Puhun, puhun normaalilla vauhdilla ja sitten kun mä valehtelemaan joku asia, me saatetaan kiihdyttää puhetta ja sitten asiasta. miksi mä kiihdytän puhetta? Sen takia, että mä en halua, että se keskeytät mua siinä kohtaa, kun mä valehtelen. Tai mä haluan, että koska mä tiedän, että valehtelu on väärin, niin mä haluan päästä mahdollisimman nopeasti eroon siitä valheellista vaiheesta. Ja, tai, tai, me muutetaan, äänen painoa tai äänesävyä tai mä, ää, muutun vaikka aggressiiviseksi tai ylireagoin kauhistuksella. Ää, ko, koska se, jos mä valehtelen sulle, kun teet mulle hankalan kysymyksen, mä valehtelen sulle, niin mitä vaikein asia on mulle, on pysyä ihan kuulina, pysyä ihan sillä niin Sen sijaan, jos mä ylireagoin jollekin niin kauhistun tai ää, ää, ärsyynnyn, niin se on huomattavasti helpompi reaktio piilottaa omaväliä. Vale. Kaikki, kaikki nämä on semmoisia, mihin pitäisi tai pitäisi ja pitäisi, mutta jos halutaan nyt selvittää, niin huomata se, että, että henkilön käytös muuttuu ja pakittaa se, että juuri tähän asiaan muuten keskittyy. Entä sitten tämmöinen, musta tuntuu, että tämä on yksi, yksi semmoinen väite tai ajatus, mihin on törmännyt ehkä useammassakin paikassa, että että jos joku ihminen valehtelee, niin silloin ei okay, voi olla, että, et se on tämmöinen, niin että tulee vähän niin kuin, että välttelee katsetta ja, ja sillä tavalla pyrki, pyrkii jotenkin niin kun, äm, minimoimaan sitä, sitä vuorovaikutusta. Tämä jotenkin on, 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 vetäytyvä. Yeah. Tai sitten toinen, toinen tota, mahdollisuus, että saattaa sitten taas ylikompensoida. Eli, eli katsoa niin todella intensiivisesti silmiin, jotta voisi sitten tarkkailla sitä, että, kuinka hyvin se oma valhe sitten uppoo siihen toiseen. Joo, toi, toi on koska usein kuulet, että valehteleva ihminen räpsyttelee silmiä, niin se räpsyttelee silmiä, mutta silloin kun se kertoo valheen, niin se ei välttämättä räpsyttele silmiä. Juuri tässä, kun sanoit, mä alitain sanoa, että mun täytyy, mun täytyy, vakuuttaa sinut, niin mä en räpsytä silloin silmiä, mutta tapahtuu täysin tiedostamatta. Ja sitten kun mä valehdin, niin mulla on pakko kompensoida sitä. Me räpsytellään silmiä vähän tutkimusta riippuen 10-14 kertaa. Sanotaan nyt vaikka keskimäärin 12 kertaa minuutissa meidän silmä ihan osa, normaali. Kun mä stressaantunut, mä räpyttelen enemmän. Ja taas kun mä oon hyvin, hyvin tota, rento tai hyvin fokusoitunut, katsot vaikka elokuvaa, tosi mielenkiintoista elokuvaa, niin sä voit katsoa minuutin aikana, ja räpytät vain muutaman kerran silmiä kertoo keskittyneisyydestä tai rentoudesta. Mutta kun mä stressaantuneet, me räpytellään enemmän. Ja kun mä että mä epämukavuus, me saatan myöskin välttää katsekontaktia. Ja, ja tässä on se, niin kuin, niin kuin ajattelen valehtelevaa ihmistä. Ja nyt kun mä valehtelen, mä pelkään, että tiedät, että mä oon tehnyt jonkun väärin ja asiat tulee puheeksi. Mä pelkään ensinnäkin sitä, että teekö se hankalan kysymyksen siitä? Ja toiseksi pelkään sitä, että keksikö sellaisen vastauksen, että se menee läpi, tai se on hyvä. Ja kolmanneksi, kun mä oon kertonut sen vastauksen, niin sitten mä oon huolissani siitä, että menikö se valhe läpi. Ja tästä tulee, kun mä oon valehdellut, niin mä oon, valehteleva ihminen saattaa katsoa, katsoa pois, ja sitten vähän vilkaisee vielä, että menikö se läpi mikä on, niin, on huono valehtelija, tota, vaikka, niin, mikä hyvin, hyvin selkeästi saattaa ilmasta sen, että, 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 hänelle pääsee valheen. Meillä on paljon, paljon, signaaleja siitä, että miten, miten me pienennetään itseämme silloin, kun me koetaan olomme epävarmoiksi tai sitten vastaavasti ylikompensoidaan, että mä haluan näyttää isommalta ja röyhkeämmältä, vedota mun auktoriteettiin tai korkeisen koulutustasoon tai asemaani, koska miksi? Koska ää, mä haluan tulla kuulluksi paremmin, mä haluan tulla kuulluksi, mä haluan jyrätä sun epäilyksessä siitä, että et mä. Kuinka luotettavia tämmöiset valheen paljastustestit sitten olisi? Ja itse asiassa tästä tulee myös vielä toinen, toinen semmoinen tota kysymys, mistä vähän puhuttiin ennen, ennen tota pistettiin kamerat päälle, että, että kuinka luotettavasti ylipäänsä pystyy sanomaan ihan tämmöisen niin kuin kehon kielen analysoinnin perusteella, jos nyt unohdetaan nämä valheen paljastuskoneet. Yeah. Mutta jos miettii ihan vaan sitä, mitä, miten ihmiset voi tarkkailla tai että miten, miten niin kuin ihmisenä voi tarkkailla muita ihmisenä, niin kuinka luotettavasti pystyy sanomaan, että valehteleeko joku vai ei? Yeah, me, ollaan, me ollaan lähtökohtaisesti surkeita tunnistaa valhe. Jos, jos, jos toinen valehtelee hyvin, niin me ollaan surkeita tunnistaa se. Ja. Se on yks, yksikään sanattoman viestinnän signaali, ei varmuudella kerro sitä, että valehteleeko henkilö vai eikö se valehtele. Me tiedetään, että valehtelevat ihmiset ää, käyttää tiettyjä signaaleja enemmän, mutta yksikään niistä ei varmuudella kerro sitä, että valehteleeko ihminen vai ei. Ja kuulusteluissa aikanaan, silloin mä tajusin tämän kokemuksen kautta, syytön saattaa, Lähettää huomattavasti suurempia ää, niinku, signaaleja, mitkä osoittaa valehtelua, kuin syyllinen. Syytön ihminen pelkää, jos se koulu, vaikka, kuul, joutuu poliisikuulusteluun. Syytön ihminen pelkää sitä, että, että se poliisi on niin taitamaton, että hän joutuu syytetyksi rikoksesta mitä hän ei ole tehnyt. Kun taas syyllinen pelkää, että poliisi on niin taitava, että hän joutuu, joutuu tota, jää kiinni siitä mikä tähän tilanne tahansa, mikä sosiaalinen vuorovaikutustilanne tahansa. Ihminen, mikä puhuu totta, saattaa lähettää täsmälleen samanlaiset signaalit kuin valehteleva valehtelevakin ihminen, koska kyse on stressireaktiosta. Tämä on niin kuin, Kyse on ennen kaikkea stressireaktiosta, ja kun puhutaan valheen paljastuskoneista, testeistä ihan sama juttu. Se mitataan, mitataan sykettä, lämpötilaa, hikoilua, Kaikista stressireaktiot. Mitkä sitten on niitä signaaleja, että jos niitä kävisi tässä läpi, joita voisi sitten ihan ilman konetta Sanot, Joo. Äh, no niitä on aika paljonkin. Äh, me tota, otit puheeksi sun katsekontaktin. Me vältellään katsekontaktia silloin, kun tota, mä näen tai kuulen jotakin epämiellyttä. Kysyt multa hankalaa kysymyksen, niin mä ta, saatan, katsoa muualle tai laskee katseen alas tai, tai, tai mikä tyyppisesti peitetään myöskin sanattoman viestinnän. Mä, mä valehtelen, niin mä saatan haluta peittää valheeni tai osan vaikka kasvoista niin kun sillä tavalla, että nenän rapsuttaminen on tapa peittää suu. Katsot ihmistä, mikä valehtelee, niin saattaa osittain peittää suun tai hipasta tota, kaulaa, se rapsuttaa silmäkulmansa. Kaikki signaalit, mitkä saattaa tarkoittaa jotakin muutakin, mutta et, jos tiedät, että nyt tulee hankala kysymys, mihin sä tiedät ennakolta jo, että, että tässä on jotakin, jotakin outoa, niin nämä signaalit mihin kannattaa kiinnittää huomiota. Tai jos yllättää huomaa, että, että miksi reagoit tuolla tavalla tuohon kysymykseen, niin on syytä taas pakettaa ja ottaa selvää, mistä on kysymys. Niin, tarkoitatko se, että jos se reaktio olisi jotenkin tosi erilainen verrattuna niin sitten taas aikaisempiin kysymyksiin? Joo, heti jos, mun, jos mä olen hyvin, hyvin levollisesti tässä näin, sitten sä kysyt multa. To, ja toi, yksi, yksi, kaksi tulee. Joo, yksi, kaksi tulee, rupeaa kiemurtelemaan tätä. Näkee, mehän, me alitaan just, mehän tulkitaan nämä. Mutta se on vaan hyvä nostaa tietoisuuden tasolle myöskin. Kaikki poikkeava sanattomassa viestinnässä niin kertoo, kertoo tata, joko, joko siitä, että että tunnetila on muuttunut. Tai sitten, tai sitten että okei, voihan enää rapsuttaminen olla sitäkin, että mä kutittaan enää mutta sen takia sitä täytyy selvittää, että mistä on kysymys. Katsekontakti, suun peittäminen, tyynnyttelevät eleet, itsekin tämä paljon tarkoittaa sitä, että me näkyvästi hierotaan niskaa tai hierotaan otsaa silloin, kun meillä on ahdistusolo, mutta samalla tavalla, että jos mä rupean hieromaan sormenpäitä yhtäkkiä, pöydässä, kun tulee hankala paikka. Nyt kyse on vaan siitä, että minimoida minimoidaan eleitä. Jokin me valehdellaan, niin me pienennetään. halutaan pienentää meidän eleitä, koska Alitain sanoi, että älä näytä sitä niin suuresti. Ää, siinä on varmaan ne tyypillisimmät. Ää, ja tota, silmät kertovat meistä aika paljon. Silmistä katseesta tuli mieleen sitten taas, no tämä nyt on anekdotaalista, ähm, mutta Musta tuntuu, että vähintään yhden kerran on tullut tämmöinen tilanne. Mahdollisesti useammin, nyt voi sanoa, että en ole varma. Mutta missä, missä on siis keskustellut jonkun, jonkun ihmisen kanssa, ihan mistä, mistä tahansa aiheesta. Ja sitten se toinen henkilö on sanonut mulle, että, niin, että sano vaan, että jostain ei kiinnosta. Ja sitten on ihmetellyt, että hetken, että mä oon nyt tosi keskittynyt siihen asiaan ja kuuntelen tosi tarkasti, mutta sit jostain syystä on välittänyt sille, välittynyt sille toiselle ihmiselle, että ei ole kiinnostunut. Mä en tiedä, että voiko, li, voiko se jotenkin liittyä siihen, että, että jos niin miettii tosi, että jotenkin sille, että jos miettii tosi tarkasti, niin silloin pitää antaa sen oman katseen valtaa. Ja, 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 jotenkin se olisi niin hankalaa miettiä, että se olisi jotenkin tosi hankalaa miettiä ja pitää sitä katsekontaktia yeah. saman aikaan. Ja, ja mä en tiedä silleen, että voiko tämä olla jossain määrin yksilöllinen juttu, koska musta tuntuu, että mitä on niin kuin, tai siis sillä tavalla, että tämä ei ole nyt ihan välttämättä kauhean tavatonta, koska musta tuntuu, niin kuin, että kyllä on joidenkin, joidenkin tuttujen kanssa, jos tästä on puhunut, niin, niin on kuullut vähän samankaltaisia. Joo. Joo, siis on suuri merkitys. Me tulkitaan myös kassikontaktia helposti väärin. Normaali vuorovaikutustilanteessa ihmisen kanssa, mitä me ei hirveän hyvin tunneta, niin me katsotaan noin 50-70 prosenttia toisiamme silmiin. Ja yksilöllisiä eroja, suuria yksilöllisiä. Ja sitten jollopuun aikaisemmin me me tiedetään, suuret tunteet vie vaikka meidän katsetaan alaspäin. Mitä ajatteleminen vie meidän katsetta jonnekin. Kun sä mietit, mietit, jotakin asiaa ja sä haet, mehän, mehän, signaloidaan myöskin toiselle, että, että mä tarvitsen aikaa nyt miettiä. Ja juurikin esimerkiksi katsekontaksi siirtyy muualle. Mm, me pistetään sormi suun eteen, tai peitetään sinua, että ymmärrät varmasti, että nyt ei puhuta. <tosikin> ja tuota, me, koska me tarvitaan, mitä enemmän meillä on, niin kun, kun on fokus jossakin ajatuksessa enemmän katseharjallit. tämä on, tämä on tota, silmäliikateoria, jota yritettiin myöskin sotkea joskus valehtelua. Ja tota, niin, Suomen poliissakin yritettiin joskus 90-luvulla miettiä, että olisiko tässä työkalu. Onneksi se ei ollut, koska nämä muuttiin kyllä kaikki alas. No NLPissä puhutaan vielä, että okei, että missä miss suunnassa me haetaan, haetaan tota, äh, niinku muistoja, mutta... Äh, niin tuossa NLP eli Neuro Linguistic Program, se joo. Mutta niinku katseen suunnasta me ei pystytä niinku vetämään äh, johtopäätöstä, että puhuuko ihminen totta vai eikö. Mutta se me tiedetään, että meillä jokaisella on niinku katsella tietty koti, että jos, jos mietit jotakin neutraalia asiaa tai positiivista asiaa tai joudut hakea jotakin muistoa, mikä, mikä on neutraali tai positiivinen, niin katse mulla esimerkiksi tuon yläviistoon oikealle. Mä haen sen tuolta. Joku toinen hakee, sa, ha, saattaa hakea sen vasemmalta oikealta. Ja mistä meillä on jokaisella on niinku oma, oma paikka, missä me haetaan se. Ja nyt kun sä kysyt, jos sä kysyt multa vaikka sitä, että, että, mikä mun sosiaaliturvatunnuksen neljä viimeistä merkkiä on nyt väärinpäin. no No mikä on tota mun, mikä on tota mun koti, ostoskeskuksen kolmas liike oikealta. Jos sä kysyt multa joku negatiivisen asian. Tai mikä, mikä aiheuttaa mulle tunnetus, koska viimeksi valehdellut niin mun katse lähteekin eri suuntaan. Positiivisesti neutraalit Onks? asiat Sä haet tietyssä suunnasta, ja sitten vastakkaiset, mikä niinku aiheuttaa niinku ei-positiivisen tunnelatauksen. Niin sun katse lähtee eri suuntaan. Onko sillä, että tosta on siis ihan tieteellistä no. näyttöä? Okei. Okay. Muistatko tai tiedätkö, että onko se semmoista näyttöä, mikä on myös sel niin selvinnyt tämän psykologian replikaatiokriisin yli? Sitä en muista. Okei. Okay. Joo, koska se on siis tämä nyt ihan vaan sivu, sivuhuomiona just silleen, että, että nyt mitä, mitä psykologiaan tulee, niin, niin tota, tämä niin sanottu replikaatiokriisi kuulijoille siis tiedoksi, että, että et on, on hyvin paljon semmoisia, tai no, tiedä, hyvin paljon, mutta kuitenkin niin kuin ihan jonkin verrankin tämmöisiä niin psykologiaan liittyviä uskomuksia, tai en tiedä uskomuksia, mutta siis asioita, joita pidettiin ja sitten kun, kun lähdettiin replikoimaan tai tekemään niitä tutkimuksia uudestaan, niin sitten huomattiinkin, että itse asiassa, että nyt tämä niin kun, tää ei välttämättä sitten mennytkään niin, että oliko nyt niin siis tuossa tota, ä, sinu Sofia Savola, jo, jolla on tämä tota, yksi, yksi YouTube-kanava, tota, itse asiassa minusta tuntuu, että sä olisit varmaan myös Sinulle erittäin mielenkiintoinen vieras, kun taas Sinnu on siis psykologi itse, niin, niin tota, Sinne on ollut siis meillä vieraana ja, ja tota, Sinun just sanoin, että oliko se niin, että Daniel Kahnemanin tota Thinking Fast and Slow-kirjasta, niin oliko se tyyli niin luku ja nel- nelosluku, niin kuin, että ne vois kokonaan vaan pyyhkiä pois, koska ne on just semmoisia asioita, jotka niin sit, niin kuin niille se tieteellinen näyttö on sit vaan niin tosi, tosi heikkoa sitten. Mutta tota, mut siis mä tosiaan, niin tämä oli siis vaan kysymys, mä en siis yhtään mitä niin itse tiedä, miten, miten toi menee. Ähm, mutta miten muuten, niin vielä tämä väärin niin kun, että muu, ehkä jos miettii niin sanatonta viestintää ja sitä, että miten se on, miten se on mahdollista ymmärtää väärin, niin sanoisiko että ihmiset tyypillisesti tulkitsevat muita sen oman käyttäytymisensä pohjalta tai niiden omien reaktioidensa pohjalta? Joo, mehän, mehän tykätään ihmistä, mitkä on meidän itsemme kaltaisia, tai me tykätään ihmisiä, kenen me tulla me, peilataan aika paljon sitä, että, että, tuo ihminen käyttäytyy eri lailla kuin minä, niin siinä ihmisessä on jotakin outoa, vaikka, vaikka katsikontaktin et, okay, et, et, et Että okei, että mä, en vaikka saa samanlaista vastetta, niin mä ajattelen että heti, että tässä tilanteessa on jotakin erilaista. Tai, tai, etäisyys. Henkilö pitää, henkilö, sen henkilökohtainen reviiri on suurempi kuin minä. Ja mä ajattelin, että okay, haluaisin tulla lähelle ja toinen haluaa ottaa etäisyyttä. Niin mä pidän, ottaa, että, okay, että se ei pidä minusta, vaikka kyse saattaa olla vain siitä, että, että, henkilöllä on suurempi reviiri ja jos joku tulee liian lähelle, niin se autonominen hermosto rupeaa tilttaamaan, sille tulee ahdistuksen tunteita. Me arvotetaan ylipäätäänkin niin ihmisiä että vaikka niin nopeasti, muutamassa sekunnissa, me vedetään niin järjetön määrä vaikka syvän luotaviin johtopäätöksiin henkilöstatuksessa tai persoonasta tai miellyttävyydestä tai rehellisyydestä pelkästään, että me katsotaan jotakin. Tai kuullaan se ensimmäiset sanat. Niin mitä, mitä sinä veikkaat, että onko siis tämmöinen, tuntuu, että tämä on evo, tai siis evoluutiopsykologiassa kanssa yksi, yksi niin kuin aihe tai, tai teema just tämä niin statushierarkia, ja, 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 sitten tämä evoluutiopsykologinen lähestymistapa on sellainen, että, kyllä, että, ihan, että ihmiset on elämiä siinä, missä kaikki muutkin. Ja, ja tota, että, että, ihmisilläkin on, on tota, tietyn, tietynlainen statushierarkia. Ja, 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 sitten mun mielestä niin se, on, se on myös on niin jännä, jännä pohtia sitä, että kuinka paljon se ylipäänsä sit vaikuttaa kaikkiin, niin kaikkeen vuorovaikutukseen. Ähm, mutta just tämä, että et onko niin, että et aivoissa sitten on jokin tämmöinen tota, kohta, joka, joka automaattisesti skannaa sit sen, että et et missä kohtaa se ihminen periaatteessa on siinä statushierarkiassa. Ja onko niin, että et ihmiset myös sitten niin kun itse tiedostaa jo, jollain tavalla sitten aljetajuisesti sen oman asem asemansa Tätä, Tähän en tiedä, onko tieteellistä pohjaa, mutta sanotaan vaikka kokemusperäisesti, niin väitän niin, että erityisesti miehet... Asemoi. miehillä on tarve asemoida itsensä suhteessa muihin tilassa oleviin miehiin, että mihin järjestyksessä menee. Kävin aamulla punttisalilla ja tapahtui ihan samalla tavalla kuin aina ennenkin. Tuut ovesta sisälle, siellä on miehiä, että rekisteröidään. Okei, sitten sä meet nostamaan jotakin painoa katsotaan, aha, ton verran. <laughs> Miksi? Ketä, ketä se kiinnostaa, että paljonko mulla siinä penkissä on, minkä muuten takia, kun on alitajoinen niin tarve asettaa itsensä johonkin järjestykseen. Naisilla mä en, en, en ole huomannut samanlaista, Ää, mutta to, todettu, että tämä on enemmän kokemusperäinen juttu. Mutta kyllä, kyllä mä väitän, että meillä miehillä on, on tota, tuleeko se sitten evoluutiosta vai mistä, niin kuin, mistä se tulee sitten, mutta että halutaan tietää, että miten minä olen suhti, miten minun statukseni on suhteessa näihin muihin tässä huoneessa. Totta kai kun luottamus on rakennus, tunnet ihmiset ja, ja, sulla on niin helppo olla, mutta se niin mehän ylipäätäänkin, kun me tullaan, mikä liittyy tuohon sanattomaan viestintään kanssa aika pitkälle, että me tullaan vieraaseen tilaan. meet vaikka jonkin huoneeseen, missä muita ihmisiä. Täysin vieras tila. Niin mehän meillä on tarve adaptoitua siihen, mutta tarve tiedosti, tietää, että, että miten mä olen suhteessa näihin muihin ihmisiin, suhteessa tähän tilaan. Mihin mä menen täällä, miten mä käyttäydyn, ketä mä, kenen kanssa mä uskalla jutella. Koska sieltä, sieltähän tulee se epävarmuus siitä, että me joudutaan, joudutaan yllättävään tilanteeseen. Ihmisellä on kuitenkin aika vahva tarve hallita ja kontrolloida ympäristöä. Tai periaatteessa voisi olla ihan, ihan tota Logista. Nyt musta tuntuu, että tähän varmaan tässä pitäisi olla Markus J. Rantala, Rantala tota, evoluutiopsykologian dosentti, dosentti tota, puhumassa, mutta mulla on jotenkin sellainen käsitys, että, et kyllä niin kun, jos ajattelee nyt eläinlajeja, niin, niin, se, että lauman jäsenet tiedostaa sen oman asemansa, niin se myös silleen helpottaa sen lauman toimintaa. Että jos, jos sulla tavallaan, se, luo järjestystä. Että jos sulla on jos sulla on joku lauma, jossa kaikki kokee olevansa johtajia ja jatkuvasti, niin kun, jatkuvasti jotenkin käyttäytyy sen pohjalla, niin se, silloin se lauma ei toimi yhtä hyvin kuin sitten taas semmoinen, missä, missä niin vallitsee jonkinnäköinen hierarkia ja, ja sitten et, niin yksittäiset jäsenet tietää se oman paikkansa. Ja jos ajattelee, että ihminen on eläin siinä, missä muu, niin kuin muutkin lajit, niin voisi kuvitella, että tämän kaltainen mekanismi on kehittynyt aika varhaisessa vaiheessa evoluution aikana. Niin, ja sitten taas, jos ymmärtää tätä valehtelua, niin on pelottavaa se, että, että miten, vähän nyt, mutta miten helposti me ollaan ohjattavissa. Että me, kuitenkin me halutaan seurata auktoriteettia, koska se tuo meille turvallisuuden tunnetta, että joku sanoo, että asiat menee näin. Ja miten, kun me ollaan siinä vaiheessa, että, että me luotamme johonkin auktoriteettiin, toisin puolesta mikä tahansa ää, konteksti, niin miten helppoa meillä on työntää disinformaatiota? Jos nyt katsoo vaikka tämän hetkistä maailmantilaa, että me ihmetellään sitä, että miksi ihmiset uskoo tällaisia asioita. No, se on ihmisen luonne. Me, me, me halutaan uskoa johonkin, mitä me seurataan. Tässä on huomattavasti pienempi vaihtoehto kuin se, että me ruvetaan kyseenalaistamaan se on luottamus se on joskus rakennettu jo ja miten helppo me ammatti, ammattihuijarit tietää, että miten, tota, miten helppo on ihmisille valehdella, kun sä oot avoin ja positiivinen ja ehkä pieni kosketus kyynärpäähän, niin tota, ihminen, ihminen tota, uskoo sua, koska positiivinen avoin ihminen on rehellinen, näin me aivot sanoo meille ja, niin Mielenkiintoisia tutkimuksia tehty, kentätutkimuksia siitä. Poliisiksi, poliisin virkapuvussa oleva ihminen saa ihmiset käyttäytyä ihan järjettömästi. Sano, että voit, voitko toi poimia poimittu roskaan kadulta ja työntää taskuuta, voitko hyppiä tasajalkaa tuossa. 75 prosenttia ihmiset toimii siltä. On sama ihminen, sama näyttelijä, ilman poliisin virkapukua. Kukaan ei kuunnellut sitä. Meillä me on aika helposti ohjailtavissa. Ja, ja, ja ihminen, mikä osaa valehdella hyvin, niin sen takia se valhe menee läpi. Entä sitten tämmöinen, mulle siis tuli parikin, parikin kysymystä mieleen, mutta että jos otetaan yksi kerrallaan. Ähm, ne tilanteet, missä ihmiset valehtelee niin paljon, että ne alkaa itsekin uskomaan niihin valheisiinsa. Tämä on tullut nyt parissakin jaksossa puheeksi äh, liittyen... Ja. ja, sitten, sitten on joitain asiantuntijoita, jotka sanoivat, että jos tota, tämmöisten autoritaaristen, autoritaaristen tota valtioiden yksi, yksi niin, ongelma on just siinä, että, että on, on, yksittäinen vallanpitäjä, joka ympäröi itsensä iesmiehillä, joista kukaan ei uskalla sanoa mitään vastaan. Ja sitten se propaganda, mitä syötetään kansalle, niin, niin on semmoista, että sit, kun sitä tarpeeksi kauan, tarpeeksi kauan tota, suolataan ulos, niin sit siihen aletaan itsekin usko, uskoa. Ja, ja, silloin tämmöinen todellisuuden kuva alkaa hämärtyä. Mutta et miten, mitä sä itse sanoisit just tuohon liittyen, että jos nyt miettii, ei nyt, ei nyt ehkä niitä diktaattoreita, mutta enemmän tämmöistä arki, arkielämän kokemusta. Joo, jos, jos ajattelee, että, nyt mä valehtelen ensimmäistä kertaa, ja se aiheuttaa mulle tunnereaktio sen takia, että mä tiedän tekeväni väärin, ja se aiheuttaa mulle reaktio. Ja nyt mä oon valehdellut vaikka siitä ota, 5000 kertaa, niin se, on, se mitä me harjoitellaan, me opitaan aika hyväksi. Niin se ei enää, tai ei tarvitse 5000, mä oon valehdellut paljon, niin se ei aiheuta mulla enää tunne tunnereaktiota. Mä tiedän, koska se käy niin kuin helposti jo. Valehtelu on niin helppoa, että se ei, ei, se ei nosta mun sykettä eikä tunnu missään. Mitä enemmän sä teet, niin sitä enemmän se rupeaa muodostumaan sun, sun äh, persoonaksi. Mä no, luin yhdessä, että äh, se oli Jenkki äh, agentti. Ja avautui just siitä, että kun hän valehteli ammatikseen koko ajan, teki pitkiä operaatioita, valehteli jatkuvasti. Siitä hän valehtelemaan kotona. Ja ei mistään syystä, mutta koska valhe oli hänen elämänsä jo. Sä valehtelet paljon, niin sitten tulee tottumus ja tapa, ja sitten sä rupeat itsekin uskomaan niihin valheisiin, koska sä elät siinä sun valheessa. Se on sellainen va va valeautomaatti, mikä tota, ja sun rupeaa muokkaamaan sun psyykät. Kävikö sulle tällä? Ei käynyt. Suom Suom Suomalainen peitetomi tota, tehdään niinku keskipiskin operaatioita, palautetaan aina tuota, takaisin arkeen. Että otetaan sun kello pois ja auto pois ja muistaa, kuka sä oot. Mutta sitten maailmalla kun tehdään pitkiä ää, operaatioita, missä olet vuoden tai pari jossakin, niin sähän, sähän, muutut ihmisenä ihan erilaisiksi. Entä tämmöinen kysymys? ottaen huomioon, että tuossa niin itsekin just sanoit, että, että sä oot val kuitenkin valehdellut ammatikseksi, mm. niin miten, miten tavallaan sitten, jos, jos miettii nyt vaikka, vaikka tota, tai jos on kuulijoita ja katsojia, niin mistä ne tietää, että niin nyt voi luottaa sitten suhun. Et jos, jos, sä, jos oot ollut ammattivalehtelija, erittäin hyvä, niin... Hyvä kysymys. <coughs> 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 Tuota, no, Motiivista kaikki lähtee Val, valheesta. Puhuttiin tuossa sanattomasta viestinnästä äsken, mutta kyllä niin kuin, että onhan muitakin merkkejä kuin sanaton viestintä, että miten me puhutaan. Me tiedetään, että valehtelija kertoo vähemmän yksityiskohtia. puhu ihminen puhuu enemmän yksityiskohtia. Rehellinen ihminen, jos epäillään jostakin, niin se ehtii jo kiistää syyllistyneensä ennen niin kuin sitä kunnolla kysytään valehtelija vastit, kun se jää kiinni jostakin ja sitten pikkuhiljaa valehtelijan puhe on, koska kun valehtelet, niin sulla tulee puhekatkoja tai sulla tulee, koska joudut miettii koko ajan sitä valehtaa tai rehellisesti puhumaan taas puheen sujuvaa. Ja valehtelijat ottaa taukoja, se ei siis hankalan kysymyksen miettimään sitä vähän aikaa, koska valehtelu ei ole helppoa. Tai sitten mä toistan kysymyksen, mikä on klassikko. Kysyn, toistan kysymyksen pelkästään, että mä saan lisää aikaa miettiä. Ja nämä, nämä, kaikki on, nyt kun ääneen sanoo, niin jokainen tajuu, että okei, no, on ihan selvää, itsessään selvää, kyllä. Mutta onkin tärkeää niin nostaa ne niin tietoisuuden tasolle, että ymmärtää niin kuin arjessa, että kiinnittää niihin asioita huomioon. Ja huomioida se, että kyse ei välttämättä ole aina valehtelussa. Kyse saattaa olla myöskin siitä, että Täsmälleen samat reaktiot saattaa olla silloin, kun henkilö on epävarma vaikka, mitä se sanoo tai mitä se ajattelee. Se kysyt mut kysymyksiä, mikä mun pitäisi tietää. Että mä vähän pelaamaan aikaa, että mä kelaan, tulee tämä mun pitäisi tietää. niin, kysyit siis tätä. Joo, ja sitten voi kans, kans, vielä miettiä, että kuinka usein, tai just kun sanoit, että, että niistä reaktioista ei voi päätellä, että, että, sitten, että, jos, jos ajattelee vaikka sitä, että... Äm, psykologiassa puhutaan neuroepätyypillisyydestä. Että jos ajattelee, että siihen kuuluu vaikka autismin kirjo ADHD, niin sitten taas ihmiset, jotka jollain tavalla on neuroepätyypillisiä, niin myös saattaa ulospäin näyttäytyä vähän erilaisena kuin sitten tälleen. En tiedä, voiko sanoa nyt tavalliset ihmiset, mutta kesk ihmiset keskimäärin ehkä. Joo, joo, koska me, rea me reagoidaan, reagoidaan toiset reagoida, ja toiset vähemmän herkästi, mutta me reagoidaan, niin kuin sanoit aikaisemmin tuossa, sanoit, että ihmisiä, mitkä ei käyttäydy niin kuin me tai, mikä, tai, tai, poikkeavalla tavalla tai keskustelu aikana ihminen rupeaa käyttäytymään jollakin tavalla. Mutta kun teidän, ää, ja se, se tekee valheen tunnistamista niin vaikeaa, koska jos sä kysyt multa, kysyt multa kysymyksiä, sanot vaikka, että, että, että veikö sä mun lompakon tuosta pöydältä? Ja mä rupean stressaamaan. Niin se ei tarkoita sitä, että mä vein sen lompakon, vaan mun ajatuspolkuhan lähtee puolikkaassa sekunnissa, että herra Jumala, että, että ajatteliko se oikeasti, että se oli minä, syken nousee, rupeaa punottaa niskasta, sormepäät, rupeaa kihelmöimään. Ja kaikki näyttää, niin että toihan valehtelee, toihan se vei. Et sen takia pitää olla niin kuin herkkänä siinä, että, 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 että miten tulkitaan. Ja, ja, että me halutaan niin kuin selvittää, että valehteleeko joku. Että, se, että kun me huomataan, että joku re ihminen reagoi jollakin tietyllä tavalla, niin me tiedetään, että okei, tämä on se asia, mihin täytyy kiinnittää huomiota ja ruveta, ruveta, käymään sen läpi. me pystytään kronologisessa järjestyksessä, jos kysyt minulta, mitä mä tein eilen, mä pystyn kronologisessa järjestyksessä kertomaan, vaikka mä valehtelisinkin siinä mutta toisinpäin ei välttämättä. Ja silloin, kun, silloin kun se on tapahtunut, eilen päivän tapahtunut, mä en, en valehtele siitä, me pystynkö kelaamaan sen taaksepäin, mutta jos sinne liittyy valhe, niin mä en välttämättä pysty viemään sitä luota taaksepäin. Ja sitten jos ajattelen, että mä kysyn, että, että mitä, mitä, mitä sulla on tällä viikolla kuulunut, niin me aloitetaan asiasta mihin liittyy eniten tunteita, että joo, mä ajoin kolarin tai, tai, tai äh, mä muuten uuteen asuntoon tai joku valehteleva ihminen ei välttämättä nosta sitä ensimmäisenä sitä suurinta asiaa esille, jos ei se palvele hänen intressejä. Eli tuossa, tuossa tunteet on mukana sitten. Hmm. Kaikki on enemmän ja vähemmän tunnet. ja, ja tunne, Tunteet on se, mitkä näkyy, ja tunteet, tunteet ohjaa meidän käyttäytymistä, tunteet ohjaa meidän päätöksentekoa ja tekemistä. Ja sitten oli myös mitä, mitä just sanoit siitä, että jos, jos pitäisi kuvitella tapahtumia väärinpäin, niin se on sitten taas valehtelevalle hankalampaa. Minusta tuntuu, että on saman on kanssa jostain, jostain sellainen, kun toi, toi, tutun, tutun kuulosta, niin voiko toi liittyä just siihen, että et sitten ellei sitä nyt, ellei sitä tarinaa ole jotenkin tosi, tai en niin tiedä, miten tämä peitetoiminta esimerkiksi, niin, niin tota, ää, tai miten se siellä on mennyt, mutta ellei, ellei se tarina jotenkin ole tosi vahvasti muistissa, niin silloin just, silloin se muuttuu hankalammaksi, jos sitä pitäisi lähteä toiseen suuntaan kelaamaan. Ja, ja, tota, mä, mä en tiedä, onko tämä nyt eettistä, mutta näin, näin rakennetaan hyvä vale, vale että... itse asiassa se voisi olla voisi olla kyllä tota, tämän jakson loppupuolella aika hyvä, että ihmiset tietäisivät, että miten, miten näin voi tehdä. Minusta tuntuu, että se kuitenkin niin kun toisaalta voi myös auttaa niin kun suojautumaan ja niin. niin tunnistamaan niitä valheita. Mutta joo, se voisi olla itse asiassa hyvä aihe, että miten, miten rakennetaan hyvä vale. Rakentaan hyvä vale. Nyt tota, et, et me saadaan, niin kun, koska me unohdetaan, unohdetaan tota valehtelua, eikä me unohdetaan, että me valehtelen nyt jotakin, ja sitten tota, joku kysyy minulta kuukauden kuluttua tai kahden kuukauden kuluttua, en välttämättä muista sitä. Mehän pystytään muokkaamaan, muokkaamaan, muistoja sieltä vaan. Sovitaan vaikka tämä, vesilasi on tässä nyt. Tämä on, tämä on 200 grammaa kokainia. joo no siinä. Ja me sovitaan, että se on 200 grammaa kokainia. Nyt kun joku kysyy meiltä, että, okay, että mitä, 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 tänä päivänä tapahtuu, se pysyy täysin, suivasti kertomaan, mitä, tänä päivänä tapahtunut. Ää, missä, kysyi, että, että, missä te istuitte, kun te puhutte sitä 200 grammasta kokaa, niin me tämä on, tämä on, todellinen tapahtuma. todellisia tapahtumia. Me pystytään muistamaan aika tarkkaan, että okay, näin ja tähän kelloaikaa ja tässä paikassa. Ja kysyn, mitä, mitä sulla oli päällä, mä pystyn jopa muistaa senkin. Ainut vale, mikä on, on yksittäinen asia, mikä me ollaan tässä sovittu. Ja nyt me muistaa se. Joku kysyisi. Mä vahvistan tässä muistiin muisti pari kertaa vielä sillä tavalla, että me pyöritellään tuota asiaa. Joku kysyy me, vuoden kuluttua, että mitä siinä huoneessa tapahtuu. Nyt me muistamaan se yhtä hyvin todellinen tapahtuu. Koska suurin osa sitä on todellisuutta. Katsotaan, jos vuoden kuluttua täällä taas vieraana, niin sitten pitää kysyä, että ei ole tavalla. Monta sata grammaa sitä kokkelia olikaan niin. Mut joo, eli periaatteessa vaan yksittäinen asia. Niin, koska on. silloin kaikki muu on, muu, muu on totta. Sun, me on vaikea miettiä niin pitkiä valheita, mitä ei ole tapahtunut, tapahtunut todellisuudessa, koska me unohdetaan Kuinka paljon sitten taas pystyy sanomaan siihen peitetoimintaan liittyen, että miten sitten miten niitä tarinoita lähdettiin rakentamaan? Mm, samalla tavalla oikeastaan. Eli että siinä ei ollut sellaista tilannetta, että jotenkin oltaisiin luotu vaikka ihan täysin erilaista identiteettiä tai täysin erilaista persoonaa, joka, ja sitten ne asiat jotenkin olisi jotenkin tosi, tai niin kuin täysin mielikuvituksen tuotetta. Joo, peitetoiminnassa kun rakennetaan, rakennetaan identiteettiä, niin se tapahtuu, tapahtuu se, se pohjaa hyvin pitkälle siihen, että kuka sä olet. Ja sitten siinä vaan rakennetaan erilaisia elementtejä, koska sä et voi sataprosenttisesti muuttaa yhtäkkiä sun persoonaa, sun mikä se on. Ja sitten siellä vaan löytyy erilaisia nyansseja. Ja sitten sinne lisätään tai poistetaan sitten asioita. Poistetaan vaikka se, että, sulla on, että sä olet poliisi. Ja lisätään tilalle jotakin muuta. Mutta onko silloin, että jos se on joku muu ammatti, niin tuliko sitten myös tehtyä oikeasti siihen, siihen liittyviä asioita. Silloin sitten, joo, että mitä sun täytyy tietää, mitä sä puhut, että jos sä oot, oot, oot ota, promille humalassa jossakin, niin tota, täytyy tietää se, niin kun, se oma, oma tarina ihan yhtä vahvasti, kun tota, vaikka joku herättää keskellä yötä, niin sun täytyy tietää, kuka sä olet, ja sun täytyy totta kai tuntea sun, niin kuin historiassa. Ja, ja ne, ne, ne on kaikki, on, me, me pystytään niin kuin muokkaamaan aika paljon niin omia ajatuksia, me päättää, että okei, okay, tätä, tätä, minä olen. Jos kysyt sitä, että ihminen, ihminen rupeaa uskoa omiin valheisiinsa. Niin sehän on just tätä näin. Sä ri, riittävästi vahvistaa sun ä, uskoasi johonkin, niin sehän muuttuu todeksi. Jos sä valehtelet jatkuvasti, jos, jos, jos mä valehtelen, että mä olen val, muille, että mä olen Vladimir Putin, niin kohta mä rupean uskomaan itseäni, että mä olen Vladimir Putin. Oliko joitain semmoisia, just sanoit, että, että sulle ei käynyt niin, että, että olisi sitten huomannut, että olisi alkanut sitten niin kuin arkipäiväisessä elämässä nyt muuten, muuten valehdella, mutta että huomasitko että oliko peität toiminnalla jotain muita semmoisia vaikutuksia sitten, että, tota, mitkä olisi jollain tavalla näkynyt? Öö, tota, Käyt, omassa käyttäytymisessä kyllä mä huomasin, että, kävelytyyli saattaa muuttua tai, tai, tai ylipäätään se ylipäätään asenne, asenne muita ihmisiä kohtaan, niin muuttuu, mulla, se, riippuu persoonasta. Mulla muuttuu tosi nopeasti. Ja, sieltä tota, tulee semmoinen, niin en nyt mutta, tota, mutta siitähän on kysymys, että, että on, on niin toinen, toinen, se ei ole pelkkä rooli, koska sä elät sitä, se ei ole, niin kuin, se ei ole näyttely, vaan se on oikeata, Niin, niin sieltä rupea tulemaan, saattaa ruveta tulemaan sellaisia erilaisia. Joku on röyhkeämmäksi, joku, muuttua joku, mu, joku muuttuu aggressiivisemmaksi, joku kylmemmäksi. Ja, ja, ja sehän, sehän pulppua jostakin, pulppua jostakin, niin, tota, ää, jostakin syvältä sun persoonasta tai identiteetistä muutoinkin. Sä vaan otat erilaisia. Koska jos ajattelee, Meitä on, on kasvatettu, että me ollaan kilttejä ja kohtelee toisiamme kohtaan. Mutta jokaisessahan meistä löytyy tarvittaessa myöskin se toinen puoli. Että me osataan olla pahoja silloin, aina viimeistään silloin, kun on pakko olla. Joku tekee pahaa sun lähimmäisille tai rak, rakkaille, niin tota, susta rupeaa löytyä toinen persona kuin arjessa. Entä sitten, jos, jos ajattelee näyttelyn tai näyttelemisen peitetoiminnan ja valehtelun suhdetta. Jos miettii just, jos miettii just, että, että onko no, näyttelijät valehtelijoita, jos siis mietitään ihan niin mm. tai näin, että, että onko se sitten valehtelua vai jotain muuta. Ja vastaavasti, että siinä peitetoiminnassa, niin oliko se sitten, kuinka paljon se oli näyttelemistä ja kuinka paljon se oli valehtelemista. No, tota, kyllähän näyttelijäkin elää, elää sitä omaa rooliansa. Et vaikka, vaikka puhutaan näyttelemisestä, niin kyllähän, niin kun, et kyllähän näyt, hyvä näyttelijä, hän elät sitä aidosti sitä roolia ja sä uskot siihen, koska muuten, muuten jos et sä usko siihen, kuka sä olet tai mikä sä olet, niin sun, sun puhe ja sanaton viestintä on ristiriidassa. Mutta silloin kun sä uskot aidosti ja että et, et minä olen tämä henkilö, sä elät sen tunteen kautta, niin silloin sä oot uskottava ja vakuuttava, koska silloin sun puhe- ja sanaton viestintä, se mitä sä teet ja mitä sä ajattelet, niin se on kaikki yhtä. Silloin siellä ei tule ristiriitoja. Ja peitetoiminta näyttelemä siltä osin, osin sama asia. Sä, minä olen tässä hetkessä joku toinen henkilö, mikä minä olen, ja mä elän sen henkilön kautta. Mutta valehteleminen taas sitten. Et, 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 siihen liittyy taas, niin kuin valehtelemiseen liittyy taas sitten se niin kuin tietoisuus väärästä. Mä tiedän, että paitsi kokenut valehtelija, mikä tekee sen luonnosta sitten jo muuten, niin kuin tietoisuus väärästä muokkaa sitä, muuttaa sitä tekemistä. Ja sen takia siihen saattaa sanattoman viestinnän viheestä muun muassa sanattoman viestinnän viheestä saattaa paljastua se, että henkilö ei ole, ei, tai voidaan kysyä, että missä mielentilassa henkilö puhuu, koska siellä on ristiriitaisuutta niin voiko ajatella, että näyttelemiseen liittyy jotenkin se, että kun siinä nimenomaan se, se on lainaus melkein hyväksyttävää valehtelua. Mm. Tai semmoista, että siinä niin kun kaikki ympärillä olet, jotenkin olettaa, että nyt, nyt, se henkilö on siinä roolissa. Mm. Ja, ja tota, no sitten voi näytellä Hyvin tai huonosti, mutta mut joka tapauksessa se asetelma on eri. Mutta sitten tämmöisessä niinku peitetoiminnassa se ei ole sama asia, koska lähtökohtaisesti kenenkään muun ei pitäisi tietää, että on siinä roolissa. Niin, joo. Mielenkiintoinen näkökulma. En koskaan miettinyt sitä tuolla tavalla, mutta kyllä, juuri ja näin se on. se on. Sä olet näyttelijä, ja sulla on moraalinen oikeutus tehdä sitä. Koska sä joo, taut... moraalinen oikeutus. Se oli ja se. Ja Sitten, ja sit, että okay, vaikka mulla on peitetoimintatehtävä, niin mulla on moraalinen oikeutus tehdä sen mun työssäni, mutta siis taas siinä ympäristössä, missä mä olen, niin tota, siellä, se, siellä sitä, sitä ei pidettäisi moraalisena oikeutuksena. Niin, että vaikka on kokemus, kun itsellä on kokemus siitä, että tämä on moraalisesti oikein, niin sitten taas ne ihmiset, joiden kanssa on siinä hetkessä, siinä tilanteessa, niin, niin ajattelee sen eri tavalla. Mä jäin vielä, tuntuu, että tämä voisi ehkä olla viimeinen kysymys, vielä noista silmän liikkeestä ja, ja tota, sitten kanssa katseesta. Täytyy, mun täytyy kyllä sanoa, että täytyy tämän jälkeen niin kuin vielä kanssa perehtyä siihen, minkä just nostit, se, että, että se katseen, katseen suunta niin kuin voi, olla, voi olla erilainen, koska se missä kuulostaa niin älyttömän mielenkiintoiselta. Mutta. Silloin kun salitit tässä IP-toiminnassa, -tä niin kuinka paljon siinä niin kuin tulisi tietoisesti, tai joskus sanoit sen, että jos niin kuin miettii jotain, niin silloin katsoo mahdollisesti tiettyyn suuntaan ja sitten taas jos, jos niin kuin valehtelee tai, tai että jos niin kuin on negatiivinen tunne, niin sitten sit se voisi olla eri paikkaa. Niin tuliko siinä jotenkin sitten pyrittyä, kont tai niin pyrikö silloin kontrolloimaan myös sitä, että mihin suuntaan katsoo ja millä tavalla? Tota, Katsot tulee niin alitajuisesti meiltä. Meillä on vaikea, että voit, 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 yrittää totta kai vaikuttaa siihen tietyllä tavalla. Mutta se on, mitä niin silmään tulee ja miten me reagoidaan siis ihan niin kuin myöten tai silmän, silmän räpyttelyyn myöten. Ja se on niin alitajuista, että mehän ei välttämättä edes tiedosta niitä saati sitten se, että, että, että miten pitkään. Oikein, no sen, no sen pystyy kontrolloimaan. Mä huomaan, että mun katse jämähtää jonnekin. Tai jos mä jäädyn jonnekin, mä tajun, että okei, että mä en voi jähmettyä johonkin, vaan mä joudun palauttaa katseen tuolla tasolla. Mutta muuten sanattoman viestintää kylläkin, koska ei pelkästään peitetoimita poliisilla, vaan aika monessa muussakin ammatti, ammattikunnassa neuvottelijat, myyjät, puheammattilainen, niin sun, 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 työvälineethän on sun kommunikaatio, puhe ja sanoton koska niillä sä joko vakuutat toisen tai sit sä et vakuuta, niillä sä teet itse miellyttävän tai sä et tee niistä niillä ei itse miellyttävän. Et monellakin, niin kun, monessakin ammattikunnassa, niin kun, jos vaan kiinnittää huomiota siihen, niin puhe ja sanaton viestintä on ne vahvimmat vaikuttamisen välineet ja monelle ne on ne ainoat työvälineet, mitä on niin silloin, silloin kyllä kiinnitin siihen huomiota ja kyllä monen munkin kannattaa miettiä, että kuinka mä, kuinka mä ilmaisen itseäni. että sä, sä voit olla, oman alas huippuammattilainen, mutta jos, jos kommunikaatio pettää, niin ihmisten ajatukset lähtee väärään suuntaan. Voiko vielä, jos pikkasen palaa siihen kysymykseen, niin sanoisiko että ne tietyt reaktiot, mitä no just vaikka katse ja, mm. ja, ja tuota, silmien, liikkeet, että ne on semmoisia, että, että, niihin... että se on hyvin rajallisesti, mitä niihin pystyy sitten vaikuttaa. Joo, tota, sen alitajuisuuden, sen alitajuisuuden takia, mitä erityisesti puhutaan silmistä, niin me pystytään vaikuttaa siihen, että miten pitkään me katsotaan jotakin. Mutta kyllä kaikki muut on, Silmien peittäminen totta kai mutta niin kuin nopeat silmän liikkeet tai jähmettämiset, niin ne, ne on niin alitajoista, että niihin on vaikea, vaikea vaikuttaa. Liittyykö tuohon sitten taas se, että jollain tavalla olisi, olisi niin kuin... Mietin, että mä tämän kysymyksen muotoilen. Siis se, että jos on, jos on jollain tavalla tosi vahvasti eläytynyt tiettyyn rooliin, niin voiko ajatella, että silloin sen eläytymisen, että jos se eläytyminen on ollut tarpeeksi vahvaa, niin sitten se lainausmerkeissä alitajunta seuraa perässä. Saako sä kiinni? Joo. sillä tavalla, että, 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 jos on, jos on niin siinä roolissa tosi vahvasti, niin sitten ei edes tarvi kontrolloida näitä niin, niin, sanottuja mikroilmeitä tai, tai sitä muuta, muuta tota, mitä ulospäin sitten viestiä. Että se jotenkin vaan, vaan, tulee ikään kuin itsekseen. Joo. Tota, mutta sanattoman viestinnän ja puheen synkrostat. Silloin kun puhe ja sanaton viestintä on samanaikasta, niin kuin nyt mä liutan kättä ja puhun samaan aikaan, niin tai mä, mä hymyilen ja sanon, että mahtavaa olla täällä, niin se on luonnollista. Mutta koska sanaton viestintä on niin me joskus ilmaistaan sanattomilla viesteillä meidän tunteita ennen puhetta, vaikka mahtavaa että täällä. Mä hymyilen niin sitten sanon, sekin on normaali. Kaikki, mikä menee sen ulkopuolelle, niin ei välttämättä ole normaali. Sanaton viestintä saattaa tulla puheen jälkeen. Ää, sanaton viestintä osoittaa suurempaa tai pienempää tunnetilaa. Niin me alitajuisesti me että tässä on jotakin, jotakin outoa. Ja nyt kun, me, nyt kun sä uskot siihen, mitä sä sanot, on se konteksti mikä tahansa, niin sun sanaton viestintä tukee silloin sitä. Jos sinulla se, se puuttuu se itseluottamus siinä hetkessä, niin sanaton viestintä paljastaa sen, että tässä on jotakin outoa. Ja rikollisessa maailmassa no, on harvemmin kukaan lukenut siellä yhtään sanattoman viestinä opusta tai katsonut jotakin aiheesta liittyvää YouTubea tai videota. Mutta siinä maailmassa ihmiset on todella herkkiä tunnistaa kaiken epänormaalin, koska se epänormaali saattaa tarkoittaa vaaraa tai se tarkoittaa sitä, että että tota, joku vie sun rahat. Ni, ja, eli, eli kun sanaton viestintä pettää, niin se pettää sen takia, että sä et usko siihen, mitä sä oot sanomassa. Eli voisiko ton jotenkin sanoa niin, että. Niin, Meneekö se niin, että itsevarmuus tekisi valehtelemisesta helpompaa? Et jos on tosi itse varma, niin silloin olisi helpompaa valehdella. On. Se on juuri näin. Entä sitten taas semmoinen, tilanne, että jos sitten... Siis mun nyt mulle tulee niin toinen, toinen, juttu mieleen, että äm, vähän tällä aasin sillalla. Ja tämä on ihan jännä kysymys, mutta onko esimerkiksi flirttailu valehtelua? mielessä. Tai voiko flirttailuun liittyä jonkinnäköistä valehtelua. Ja sitten vielä se, että mikä on valehtelun ja manipulaation suhde toisiinsa. Öö, valehtelun valehtelu ja manipulaatio voi kävellä käsi, kävellä käsi kädessä, koska öö, ei eh, kaikki manipulointi Ei ole valehtelua, mutta aika lähellä ollaan kuitenkin. Kysehän, kysehän on niinku, ne on sitten vallankäytössä tai on sitten vähän manipulointi ollut tietysti positiivinenkin asia joskus, jos halutaan jotakin hyvää toiselle, mutta, mutta yleensä se kuitenkin koetaan negatiivisesti samalta kuin valehtelu. Ja, ja silloinhan pelataan, vähän viestin silloin jotakin, että mä haluan jonkun muutoksen aikaiseksi. Siitä se lähtee sillä erotuksella, että valehtelu lähtee useasti pelosta, koska jos mä en pelkäisi jotain, niin miksi mä en puhuisi totta? Miksi mun pitää valehdella? Mutta manipulointi ei välttämättä lähde pelosta. Joo. Mikä se ensimmäinen kysymys oli, mitä kysyit? Joo, siis mä kysyin sen ihan hölmästi. Lähinnä mä mietin siis tota, niin kuin sanattoman viestinnän ja kirjattailun suhdetta. Musta tuntuu, että tässä oli vaan niin kolme kysymystä, ja mä oikein keksinyt, minkä niistä heittää aikana. Mut, mutta jos, jos niin lyhyt pohjustus silleen, että ja sitten kun tähän vielä liittyy se itsevarmuus. Mutta jos, jos ajattelee tämmöistä niin kun, tota, äm, yökerhotilannetta, niin, niin, tota, niin itse asiassa tähän oikeastaan liittyy vielä se kanssa, kun, kun sanoit tämä niin tämmöinen paljon toistettu mantra, että, että sanattomasta tai että, että, ihmisten vuorovaikutuksesta 90 prosenttia on sanaton viestintää. Niin sitten voisiko sanoa, että, flirttailun yhteydessä se on oikeastaan 99 prosenttia, koska, koska siis silleen, me tätä voi esimerkiksi kuka tahansa kysyä silleen, vaikka joltain tutulta, että, et, okei, okay, että et, jos, jos, joku lähesty baarissa, äm, niin tota, ja sitten on aikaa, niin yritetään saada niinku mielensä, että, et mitä, mikä oli ensimmäinen repliikki, mikä sieltä toisaalta tuli. Ja okei, jos se on ollut jotenkin tosi erikoinen tai, tai hauska, niin okei, sen, sen ehkä saattaa muistaa, mutta musta tuntuu, että suurin osa ihmisistä enemmänkin muistaa sen, että jos sen tilanteen ylipäänsä muistaa, niin lähinnä muistuu mieleen se, että et, et minkälainen tunnetila siihen liittyy. Joo. Mutta on, miltä tämä susta kuulostaa? Ne kuulostaa, kuulostaa juuri näin. Olen aika valmis allekirjoittaa se 99 prosenttia, koska kyllä niinku aika, aika alkukantaisesti me... me, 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 me me toimitaan silloin, kun me yritetään tehdä toiseen, toiseen henkilöön seksuaalista vaikutusta ja tota, omat mannerit miehillä ja naisilla ja tota, miehet alta, korostaa yleensä maskulinisuutta ja tota, tehdä itsestämme vähän isompia ja, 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 ja se on, se on aika niinku hauskaa katsottavaa, koska koska kyllä ylipäätäänkin, kun me halutaan tehdä johonkin vaikutus, ihmisen vaikutus, niin me käytetään sanatonta viestintää, koska siihen liittyy tunnet. Siinä on joku suuri intressi tai suuria tunteita. Sanattoman viestinnän niin osuus kasvaa ja se on, varsinkin kun puhutaan, niin tota sen pohjaltahan me useasti niin ensimmäinen reaktio tehdään. Onko ihminen miellyttävän näköinen, ei miellyttävän näköinen, että me, se, me samaan heimoon olla vai ei, ei kuulta samaan heimoon. Miten se pukeutuu, miten se liikkuu. Kahvilassa kun istuu ja katsoo, tota, no, hauska katsoa, kun näkee pariskunta tulee ensi, ensi treffille, joku sokkotreffityyppinen. <laughs> Ka kaikki ne maneerit vaan, mitä niinku elokuvissa näkee, näkee kyllä ihan arkipäivässäkin. Joo, ja tässä täs itse asiassa nyt mä muistan sen, mitä, mitä tota, tai veikkaan, että saan sanottua, mikä tuossa aikaisemmin oli kysymyksen että nimenomaan flirttailuun liittyen, että, että sitten taas jos, vähän niin kuin sanoit, että, että miehen tai että flirttailussa, jos ehkä tämän nyt ajattelee sen miesten näkökulmasta, että, pyrkii antamaan sitten jotenkin, Jotenkin semmoisen niin kuin parhaimman mahdollisen kuvan itsestään mä veikkaan, että se on ehkä aika tyypillistä, niin, niin on, että missä menee se, niin kun, missä menee se valehtelun raja tai siis silleen, että, että, jos, jos viestii jotain semmoista, jota nyt ihan oikeasti ei ole, tai että jos, se ei ole ehkä valehtelu, tai en sanoisi, että olisi valehtelu, että jos vaan näyttää parhaimmat puolet. Mm. Mutta se, että, että, jos, jos ylikorostaa jotain, tai et missä vaiheessa niin kun jotain tämmöistä asiaa voisi ylikorostaa, ja jos ylikorostaa sitä tarpeeksi, niin onko se silloin valehtelu vai ei? Aika hyvä tämä eettinen kysymys, että mikä on, että jos minä näytän parhaat puoleni itsestäni, niin sehän ei ole valehtelua, mutta jos mä liiottelen mun parhaat puoleni, niin sitten se, sehän on epätotuutta. Samalla tavalla kuin no, ajattelen some, somekäyttäytymistä. Miten, miten rehellinen mm. kuva me annetaan Vatta. itsestämme tuota somessa? syöks mä oikeasti aina niin terveellisesti, mitä lauta lautasella näkyy somessa. Tai, et, kyllä se, ehkä nämä menee kategoria siis kategoriaan valkoiset valheet, millä ei haluta aiheuttaa kenellekään pahaa, mutta että halutaan, halutaan tota, sit vähän petrata. Joo, ja sitten vielä se yksi, yksi minkä... Tota, äh, Mikä tuli mieleen kanssa, että jos miettii flirttailua, niin siihen vähän sama asia, että kun mitä, mitä sanoin että jos on tosi itsevarma, niin silloin on helpompi valehdella. Mm. Niin kyllä veikkaan, että aika monet sanoisivat saman asian, että myös flirttailun ehkä tuloksellisuus tai se, että kuinka hyvin se sitten onnistuu, niin on myös aika vahvasti sidoksissa sit itsevarmuuteen. Mm. Niin, koska niin. On. Ja sitten aika nopeasti me kuitenkin, tota, niin kuin todettu, niin nopeasti vedetään johtopäätöksiä. Itse, ihminen, itse varma ihminen on kiinnostava, me ajatellaan, suurin osa meistä. Joo. Tässä on tosi monta teemaa, mistä musta tuntuu, että voisi jatkaa vaikka kuinka pitkään, ja ehkä pitäisi tehdä vielä erillisiä jaksoja. Erillisiä jaksoja, että jos tämä niin kun, ehkä manipulaatio ihan yleisesti, niin se olisi semmoinen mielenkiintoinen teema jossain vaiheessa vielä sukeltaa. Joo, se toi, joo, toi, on, toi, oli itselleni mielen päällä viime aikoina tuo manipulointi. kun oikeasti rupeaa niinku miettimään sitä, että miten paljon meihin vaikutetaan. Ja mehän ollaan sitä mieltä totta kai, että, että minu, minuun ei vaikuteta. Mutta ihan myynnistä, niinku markkinoinnista, politiikasta, niinku mediautista lähtien, niin kyllä se, niinku, se, on itse asiassa aika pelottavaa, että miten, miten, niinku, miten niinku laumamaisesti me, meitä liikutellaan. Jep, kyllä. Mutta joo, ähm, olisiko vielä jotain semmoista lyhyttä yhteenvetoa tai tiivistystä nyt valehtelusta ja kehon kielestä? Lyhyt tiivistys. Kyllä nyt varmaan tuli olennaisimmat tuossa noin. Sen valehtelu, valehtelu on vaikeaa, koska me tiedät että se on väärin. Valehtelun tunnistaminen on vielä vaikeampaa, ja nyt kun sanattomassa viestinnässä puhutaan, niin on hyvä muistaa se, että yksikään yksittäinen sanattoman viestinnän signaali ei suoraan sinänsä tarkoita, että henkilö valehtelee. Ne voi antaa viitteitä siitä, mutta faktisesti ei tarkoita sitä. Yes, mutta hyvä, laitetaan tähän, tähän tota, pistä, ää, jaksolle. Mut, Sami, aika paljon kiitoksia vierailusta. Kiitoksia. Ja kiitos kaikille katsojille ja Jos tykkäsit jaksosta, pistäkää peukkuu ja tulkaa ihmeessä tuben puolelle kommentoimaan, minkälaisia ajatuksia herättiä, jos on, jos on sitten kysymyksiä tai jaksotoiveita. Ja me kuulemme ja nähdään taas ensi kerralla.